Moi, Katie Traveller tässä. Tubettaja musta ei saa mitenkään. Se on varma, eli don't worry. Ei meikäläistä hirveän paljon täällä tule näkymään kuitenkaan, mutta jonkin verran. Syy siihen, minkä takia mä nyt siirryin tänne kameran tälle puolelle, on ihan se asia, että mä pääsin tutustumaan MS Caprilan uudistuksiin melko piakkoin. Mulla on Facebookissa henkilökohtaisella tilillä niin hyvin kansainvälinen kaveripiiristö, ja heille on ympäri maapalloa tullut hyvin suurena yllätyksenä se, että mitä täältä Itämereltä löytyy noita laivoja seilaamassa, ja siitä se ajatus oikeastaan sitten lähti. Eli mä tulen filmaamaan ton Capriolan risteilyni YouTubeen. Selostus tulee olemaan, se filmi tulee olemaan englanninkielinen ihan sen takia, että se tavoittaisi niin kuin ymmärrettävästi vähän laajemmankin yleisön kuin meitä suomalaisia. Ja pikkasenhan se tietysti jännittää omalla tyylillään ihan sen takia, että mulla on taustalla 8 vuotta pelkästään englannin opiskelua koulussa ja viimeisimmästäkin kurssista on 20 vuotta, eli mä olen tosi vanha. Silloin aikoinaan se koulunkäynti oli ihan järkyttävää välillä kielten osalta esimerkiksi, eli hyvä, ettei Maikolla ollut karttakeppiä kourassa ja aina huomautettiin siitä, jos teki niin kuin joku kielioppivirheen. Ja siinä mielessä se into opiskella niitä kieliä sitä ei ollut. Ja kaikki oikeastaan, mitä mä nyt sitten englannistakin olen oppinut, niin se on ollut koulun jälkeen ihan korvakuulolta maailmaa kiertelemällä ja televisiota kuuntelemalla. Siitä näette niin sitten seuraavalla filmillä sen, että miten tämmöinen niin sanottu itse opiskeltu englanti sujuu. Editoida mä en osaa yhtään. Eli mä joudun nyt nakittamaan tuon mun esikoiseni vähän avuksi sitten näihin tuleviin filmeihin. Mutta hän ei tiedä asiasta vielä yhtään mitään, mutta sen verran suloisesta lapsesta on kyse, että eiköhän se onnistu sitten. Tervetuloa siis seuraamaan meikäläisen YouTube-kanavaa, meikäläisen tulevia filmejä. Englanniksi tulee tosissaan olemaan seuraava filmi. Jos jotain kysymyksiä tulee, niin pistäkää tosissaan sinne kanavalle tai sitten lähetkää Facebookin kautta privana, whatever, tai tonne blogiin. Kyllä mä sitten vastailen sieltä. Että näin. Tervetuloa.